Toimi Kankaanniemi, perussuomalaiset sai viime eduskuntavaaleissa vaalivoiton, mutta eduskuntakauden aikana myös melko monta kohua lehtiotsikoissa. Miten koet sulautuvasi joukkoon? Oikeastaan ihan hyvin. Hävettääkö kollegoiden kohut lehden palstoilla? No en minä tiedä, kai se on niille häpeäksi, jotka kohujen kohteena ovat, jos ovat aihetta antaneet. En minä koe niitä itse henkilökohtaisena ongelmana. Perussuomalaiset on siirtänyt kansanedustaja Toimi Kankaanniemen syrjään hallitusneuvotteluista naisille lähetettyjen seksiviestien takia. Perussuomalaisten puheenjohtajan Timo Soinin mukaan Kankaanniemen harkintakyky on pettänyt täysin. Hallitusneuvottelut saivat tänään yllättäen aivan uusia ulottuvuuksia, kun sanomalehti Keskisuomalainen julkaisi uutisen perussuomalaisten kansanedustajan Toimi Kankaanniemen lähettämistä seksiviesteistä. Lehden mukaan Kankaanniemi on lähetellyt suoraan tai epäsuorasti seksiin vihjaavia viestejä useille eri naisille. Viestejä on lähetetty sekä Facebookissa että kännykällä. Aamulla Smolnaan saapuneen puoluejohtaja Timo Soinin päivä taisi olla pilalla. Harkintakyky on pettänyt täydellisesti, että ei siihen ole mitään muuta sanottavaa. Yle Uutiset ei tavoittanut Kankaanniemeä tänään lukuisista yrityksistä huolimatta. Keskisuomalaisessa Kankaanniemi pyysi viestejään anteeksi ja myönsi olleensa harkitsematon. Ryhmäjohtaja Lindström oli asiasta täysin samaa mieltä. Kankaanniemi ei ole ensimmäinen suomalainen huippupoliitikko, joka kompuroi naisille lähetettyjen seksiviestien takia. Melko tuoreessa muistissa on vielä kokoomuksen kansanedustajan Ilkka Kanervan ero Vanhasen hallituksen ulkoministerin tehtävästä tekstiviestikohun seurauksena. Näin.